Moikka! Tänään harjoitellaan numeroita. Me ollaan ennenkin harjoiteltu yhdessä numeroita, niin sen takia tämä on nyt osa 2. Tämä on kuuntelutehtävä, joten ota kynä ja paperia esiin, että voit tehdä tämän tehtävän. Tässä tehtävässä on 10 kohtaa. Mulla on tässä 10 kysymystä. Ja jokaiseen kysymykseen mä kerron vastauksen. Ja jokaisessa vastauksessa on numero tai numeroita. Ja se, mikä nyt on erilaista, siihen harjoitellaan numeroita osaan 1 verrattuna, niin tällä kertaa mä sanon kaikki numerot puhekielellä. Ehkä huomaatte, että myös nämä kysymykset tässä on puhekielellä. Eli koko harjoitus on puhekielellä ja teidän tehtävänä on kuunnella numerot ja laittaa ne ylös paperille. Ei tarvi kirjoittaa niin kuin kirjaimin, vaan riittää, että laitat vastauksen numerona. Tehdään tämä niin, että mä kerron aina mikä kysymys, numero, ja mä luen kysymyksen. Ja sen jälkeen mä sanon sen vastauksen 2 kertaa peräkkäin. Ja silloin teidän tehtävänä on kuunnella siitä vastauksesta ne numerot. Mutta yleensäkin se numero on aina vastaus näihin kysymyksiin. Mutta jos et vaikka ymmärrä jotain, niin ei se haittaa, koska nyt tehtävänä on vain kuunnella ja kuulla se numero. Ja tosiaan tällä kertaa pitää myös ymmärtää puhekielen numeroita. Ja kun tehtävä on valmis, niin mä näytän sitten vielä lopuksi oikeat vastaukset. Eli älä lopeta videota siihen, kun ollaan tehty tehtävä, vaan sen jälkeen mä vielä näytän ne oikeat vastaukset, niin voit tarkistaa, että kuulitko oikein. Hyvä. Oletteko valmiita? Ja kynä ja paperia on edessä ja kädessä. Tai edes puhelin, johon voi laittaa ylös ne numerot. Toivottavasti aloitetaan kysymyksestä 1. Kuinka vanhoja sun lapset on? Emmi on 9 ja Lassi on 11. Emmi on 9 ja Lassi on 11. 2. Mikä sun puhelinnumero on? Mun puhelinnumero on 050 185 6928. Mun puhelinnumero on 050 185 6928. 3. Mitä sun uusi puhelin maksoi? Se maksoi jotain 870 euroa. Se maksoi jotain 870 euroa. 4. Koska sulla on synttärit?
Mun synttärit on tammikuun 19. päivä. Mun synttärit on tammikuun 19. päivä. 5. Mikä sun osoite on? Mun osoite on Hämeenkatu 28B 35. Mun osoite on Hämeenkatu 28B 35. 6. Monesko päivä tänään on? Tänään on 21. päivä. Tänään on 21. päivä. Seitsemän. Kuinka vanha sun mummas on? Mun mummo on 79-vuotias. Mun mummo on 79-vuotias. Kahdeksan. Paljonko Turus on asukkaita? Jotain parisataa tuhatta. Jotain parisataa tuhatta. 9. Mitä ostokset makso yhteensä? Ne makso 52,60. Ne makso 52,60. 10. Koska sun työpäivä loppuu? Mun työpäivä loppuu 25 minuutin päästä. Mun työpäivä loppuu 25 minuutin päästä. Myös meidän tehtävä on nyt loppu. Valmis. Oliko helppo tehtävä? Oli varmaan. Mä uskon, että se meni hyvin. Mutta katsotaan kuitenkin vastaukset vielä yhdessä. Eli seuraavalla dialla mä kerron, mitkä on oikeat vastaukset näihin kysymyksiin. Eli tässä. Ja sanoin teille, että riittää, kun laitatte sinne teidän paperiin vastaukset numerona. Mutta tänne mä oon myös kirjoittanut, mitä mä sanoin. Noin suurin piirtein. Eli ensiksi kysyttiin lasten ikää, niin Emmi on 9 ja Lassi on 11. Sitten puhelinnumero 050 1856 928. Ai, mä oon kirjoittanut tuohon 5, mutta se eka 5 mä kyllä varmasti sanoin vaan 5. Puhelimen hinta, se maksoi jotain 870 €. Joo, tässä voi huomata kaikki muitakin puhekielen piirteitä, kuten euroa, tulee euroa, mutta
kiinnitetään nyt huomiota lähinnä noihin numeroihin. 870, eli 10 lyhenee aina tosi paljon ja siitä tulee vain kyt. Mun synttärit on tammikuun 19. päivä, eli oli myös järjestyslukuja parissa kohdassa. 5. Mun osoite on Hämeenkatu 28B35. Joo, tossa oli kans noin kyt. 20, 20, 30, 30. Tänään on 21. päivä. Nyt pitää tietää, että eka on lyhenne sanasta ensimmäinen. 20. eka. 7. Mun mummo on 79-vuotias. 70, 70. 8. oli Turun asukasluku, jotain parisataa tuhatta. Eli 2 on sama kuin pari, niin parisataa tuhatta on 200 000. Sitten ostokset, 9. Ne maksoi 52,60. Tämä on se tapa, millä kaupassa kassalla oleva työntekijä kertoo sen summan. 52,60. Eli 52 euroa 60 senttiä. Ja sitten vielä milloin työpäivä loppuu, niin mun työpäivä loppuu 25 minuutin päästä. Joo, eli tässä on genekyyvi, niin sitten huomaatte, että siinä ei käytetä sitä 20, vaan nyt on ihan 20, eli se kyt toimii vaan perusmuodossa. Joo, semmoinen pieni tehtävä tänään. Ja ensi kerralla sitten taas jotain muuta. Nähdään!